Tervetuloa mukaan. Tällä videolla katsotaan Sweepin Rush-kelkkahousua. Rush-kelkkahousu on mukava kelkkahousu, se on mukavan tuntuinen päällä, siinä on kivan tuntuinen kangas, erittäin hyvät ominaisuudet niin suojasäähän kuin kovempiinkin pakkasiin. Kurkataanpa vähän tarkemmin, mitä tämä housu tarjoaa. Rush-kelkkahousu on vedenpitävä ajohousu, eli Icelet-pintakankaan alla löytyy Sweepin Drytec-kalvo. Drytec-kalvon vedenpitävyys on 14 000, eli se on erittäin korkea, ja hengittävyys on erinomaisesti yli 19 000 mm kuutiosenttiä kohden per 24H, eli kovan tason kangas, kovan tason kalvotus siellä sisäpuolella. Ja itse Icelet-pintakangas, tämä on hyvä pintakangas, sillä kovemmillakaan pakkasilla se ei rupea kahisemaan eikä se käpristy, kuten sitten esimerkiksi tekevät vähän hieman halvemmat kankaat. Loistavista materiaaleista tehty housukokonaisuus. Ja istuvuutta kun ajatellaan, niin housussa on sitten korkeampi selkäosa, joka suojaa aika hyvin sitten selkäosaa lumelta sekä viimalta. Ja itse housun istuvuus on niin sanottu medium ja ehkä hieman korkeampi kuin medium, eli ulottuu sinne kivasti vyötärön ylitse. Housu on varustettu kahdella käsitaskolla ja vetoketjut ovat sulavatoimiset. Ja lisäksi kangas täällä taskun sisäpuolella, tämä on tämmöistä pinnotettua kangasta, jotenka sitten sinne ei kosteus pääse yhtä helposti. Ilmastointivetoketjut tässä reidessä toivovat mainiosti. Helppotoimiset vetoketjut. Helppo käyttää hanskatkin kädessä. Ja sitten täällä housun sivustassa. Täällä löytyy sitten pitkä vetoketju, joka toimii molempaan suuntaan. Eli sivusauma vetoketju toimii samalla sekä ilmastointivetoketjuna että sitten helpottavana tekijänä, kun puet housua päälle. Otetaan vetoketju tuosta kokonaan auki ja sieltä me nähdään, että täällä on sitten viimeinen lukko tälle lumelle, eli lahkeen lumilukko. Tämän ansiosta sitten ei lumi tule sitten sinne housujen sisälle missään tilanteessa. Näin. Helppokäyttöiset housut. Mukavalla kankaalla. Mukava pitää päällä vaikka koko päivän. Loistava valinta.